No minä sain tietysti käydä tämän jääkiekkotaipaleen pelaajana, valmentajana, seurajohtajana ja myöskin Jääkiekkoliiton johtajana vuosien aikana. Olen muun muassa SM-liigan perustajajäsenkin. Kuitenkin kyllä kaikkein kovin homma oli jäähallin saaminen Savonlinnaan. Se oli niin kova homma, että jos siitä kirjan tekisi, siitä voi syventää kirjan, mutta sitä kirjaa ei kyllä voi julkaista. Ja se, että kuinka jäähalli tänne saatiin, niin johtui siitä, että saimme opetusministeriön hanat auki ja Savonlinnan jäähalli sai niin paljon valtion rahaa avustuksena ja halpakorkoisena rahana, että se taitaa olla tällä hetkelläkin vielä Suomen ennätys. Se oli kyllä elämäni kovin paikka niin urheilun mielessä. Kiitoksia. Jori Kajanto. Ake Rinkinen, tullaan täältä historiallisemman puolen kautta tähän nykypäivään. Siinä kuulit noita asioita, joita hänen elämäänsä oli näihin asioihin liittynyt. Ja tuo halli, muistan itsekin vielä aikaa tässä joitakin vuosia sitten, kun harjoitushallikin oli melkein jo oikeasti asiaa ja muuta. Mitä itse näet tuolta ajalta tärkeänä? Mitä näet, että vielä pitäisi viedä eteenpäin? Kyllä täällä on paljon asioita, joita pitäisi viedä eteenpäin, mutta ollaan nyt ylpeitä ja tyytyväisiä siihen, mitä meillä on. Ja se, mitä mulle on jäänyt mieleen, niin jäi tästä Petristä. Hän oli silloin 19-vuotias, muistaakseni vuonna 1986. Pelasin meidän edustusjoukkueessa ja minulla oli kunnia olla silloin puheenjohtajana Sapkossa ja järjesteltiin Petrille sitten paikkaa Kanadaan, Ostravaan. Vai niin Ostrava se taisi olla jo, OHL-liigaan. Ja silloin jo mulle jäi mieleen se, että tässä on kaveri, joka menee pitkälle. Petri